me tarjotaan sulle työn ja opiskelun parhaat puolet. Mä tykkään oppia. Ja täällä sitä saa tehdä. Tässä yhdistyy parhaimmalla tavalla semmoinen niin kuin kokeilevuus ja uuden tekeminen. Tehdään työtä ja sitten siitä työstä opitaan se homma. Lab, a multicultural environment, and also the facilities are so good. Sitten kun sä menet sinne markkinoille niin sanotusti, niin sä oot siellä oikeasti valmis ja niin kuin kilpailukykyinen. Meiltä työllistyy ihmiset hyvin.